evankeliumia Johanneksen luvusta 21. Jeesus ilmestyi taas opetuslapsilleen nyt Tiberiaan järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Natanael Galilean Kaanasta, Sebedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan, me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa miehet, onko teille mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon, ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut, ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneellä ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain pari sataa kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hilloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja. Mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän, antoi heille, samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus kuolleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Aamen. Halleluja, halleluja, halleluja. Kalliisti lunastetut ystävät, pettyneet opetuslapset palaavat entiseen ammattiinsa, koska he luulevat, että Jeesus on lopullisesti poissa, lopullisesti kuollut. Heidän toivonsa oli valunut tyhjiin, oli palattava arkeen, oli mentävä töihin kalastamaan. Vai olisiko kuitenkin ollut toisin? Pysyivätkö opetuslapset yhdessä joukossa, vaikka muutama puuttuikin, vielä sen tähden, että he odottavat jollakin tasolla vielä kohtaavansa Herra. Opetuslapset menevät Galileaan, niin kuin myös Markuksen evankeliumin luku 16 ja Matteus 26 oli kerrottu. Jeesus sanoi kuolleista noustuani, minä menen teidän edellänne Galileaan. Myös Matteus 28 luemme, että he lähtivät Galileaan, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Ja enkeli tyhjällä haudalla sanoi naisille, menkää kiireesti sanomaan opetuslapsille, hän menee teidän edellänne Galileaan.
Siellä te hänet näette. Joskus on selitetty tätä Raamatun kertomusta sillä tavalla, että kalan lähteminen järvelle olisi ollut epäuskon ja luovuttamisen merkki. Mutta on myös arvovaltaisia Raamatun selittäjiä, jotka katsovat sitä toisella tavalla ja sanovat, että ei tässä näy epäuskoa, vaan jotain muuta. Oppilaitahan oli käsketty mennä Galileaan. Ylösnousut oli jo aikaisemmin ilmestynyt ja käskenyt mennä Galileaan. Ja tietenkin se, että opetuslapset kalastavat eläkseen, koska heidän täytyy saada elantonsa jostakin. Mehän tiedämme omasta elämästämme tämän tapaisia tilanteita. En nyt tarkoita ylösnouseen ilmestymistä, vaan tätä uskon ja epäuskon jännitettä. Siis sellaisen tilanteen, jossa ei oikein osaa tarttua mihinkään, on hämmentynyt ja ristiriitainen olo täällä sisällä. Elämässä myllertää, on tapahtunut suuria asioita, vaikeita asioita tai muulla tavalla suuria asioita. Asianhaarat ovat aivan toisessa järjestyksessä kuin luulimme ja odotimme. Mutta silti me odotamme jonkinlaista selkiintymistä tuohon tilanteeseen. Joskus, ehkä useinkin, odotetaan myös jonkinlaista ihmettä. Ajatellaan, että ei se kaikki ollut vielä tässä. Jokin uusi seikka ilmaantuu nyt tähän elämään, ja silloin asiat taas luistavat. Mutta kun on epäselvä tilanne ja tyhjä mieli, mihin ihminen silloin tarttuu? Hän tarttuu arjen kaikkein tutuimpiin asioihin, kuten työhön. Minä lähden kalaan. Tai minä kudon sukkaa. Vaikka niitä ennestään olisi kaapissa kuinka paljon. Tai minä ryhdyn siivoamaan, vaikka eilenkin just siivotti. Tai niin kuin minä, menen tietokoneelle ja naputan taas jotakin historialistaa, vaikka kirjat on jo tehty ja niitä listoja on ylemäärin. Tartun johonkin, jota olen tottunut tekemään. Minä lähden kalaan. Voisiko ajatella, että jotain tämän tyyppistä oli opetuslasten mielessä myös? Heidän kokemansa aika Jeesus nasaretalaisen seurassa oli mullistanut heidän elämänsä. Mutta kun Jeesus oli naulittu ristille, kaikki näytti toisenlaiselta, romahtaneelta. Ja silti jollakin tasolla he odottivat vielä jotakin. Olihan mestari itsekin monta kertaa puhunut siitä, että hän kuolee, mutta hän nousee ylös. Mutta kun on tyhjä olo, ei osaa tarttua mihinkään, paitsi siihen, mitä on aina ennenkin tehty. Minä menen kalaan, me tulemme myös kalaan. Ja niin opetuslapset lähtevät järvelle. Ja kalastettiin ja kalastettiin, mutta ei saatu mitään. Ei yhtään mitään sinä yönä. Tässä on myöskin kyselty, että onko tämä kuva Jumalan valtakunnan työntekijöistä, jotka tekevät vuodesta toiseen työtä ja kokevat, että kun kukaan ei tule kääntymykseen, kukaan ei mitään herätyksiä synny, onko tämä minun työni turhaa? Saarnaajista tai todistajista tai lähetyspiirien vetäjistä tai ihmisiä seuroihin pyytävistä vapaaehtoisista, joiden kokemus niin usein on ollut sama. Työtä tehtiin eikä mitään tulosta. Opetuslapset ovat Tiberiaan järvellä,
Tiberian merellä eli Gennesaretin järvellä kalassa. Tuntematon mies järven rannalla kehottaa heitä tulemaan rannalle ja kutsuu heitä aterialle. Ylösnouseen Herran tunnistaminen ei ole helppoa. On aamuhämärä, oppilaat ovat väsyneitä. Koneenmaisesti he nostavat airoja, mieli on pahaa, kun on tehty työtä koko yö. Ja nyt joku mies huutelee rannalta. Opetuslapset eivät tunnista, kuka siellä huutelee. Ystävät, taas on usein jotain samaa meidän elämässä. Me tiedämme, että Jeesus Kristus on ylösnoussut, että hän on kuoleman voittaja. Mutta jollakin tavalla hänen läsnäolonsa ja vaikutuksensa on, ainakin toisinaan, meille samalla tavalla hämärän keskellä. Väsymyksen keskellä ja tappioiden keskellä unohtuu, että Herra Jeesus elää ja vaikuttaa kirkossaan ja on lähellä kaikkia seuraajia. Meille tuntuu vain päällimmäisenä oma pettymys ja väsymys, joka saa ylivalla. Silloin ystävällinen ääni rannalta kehottaa, kuulkaa miehet. Nykyinen Raamatun käännös, suomenkielinen teksti ei tässä ilmaise kaikkea samaa kuin alkuteksti. Jeesus käyttää nimittäin sellaista sanaa, joka tarkoittaa oikeastaan muuta kuin miehet. Se tarkoittaa lapset tai pojat tai sitten vielä voidaan ajatella nuoret miehet, mutta usein juuri lapset. Me tunnemme Uudesta testamentista tämän saman kreikkalaisen sanan. Se on Johanneksen kirjeessä käännetty sanalla lapseni. Kun lähes 100-vuotias Johannes käyttää sanaa lapseni, se sallitaan hänelle. Se ymmärretään, vaikka puhuteltavat ovat jo 40-vuotiaita, 50-vuotiaita ja 60-vuotiaita. Mekin isovanhemmat, puhumattakaan iso-isovanhemmista, käytämme joskus suvun nuorista aikuisista sanaa lapseni, voi rakas lapsi. Oletko kastellut jalkasi, vaikka hän olisikin jo 30- tai 40-vuotias. Sana lapseni ilmaisee läheistä suhdetta. Vanha Raamatun käännös sanoikin tämänkin päivän tekstissä, lapset, onko teillä jotain syötävää? Tämä tuntematon mies käskee heitä myös heittämään verkot vielä kerran. Tiettyyn paikkaan järvessä. Oppilaat tekevät sen varmaan hyvin vasta hankaisesti. Mutta katso, saalis on suuri. Kaikkiaan 153 kalaa. Tuskin jaksetaan vetää verkkoja rantaa. Se oli varmaan sellainen laahusnuotta. Niitä kalastusvehkeitä oli erilaisia. Rannalla Jeesus siunaa ja jakaa leivän ja kalat. Silloin opetuslapset tuntevat Herran. Samalla tavalla kuin Emmauksen tien kertomuksessa, kun he menevät kaupunkiin ja Jeesus murtaa leipää, he tuntevat Herran. Niin tapahtuu tässäkin. Pietari on jonkinlainen kalastuspäällikkö, alkuseurakunnan lähetysjohtaja. Ja nuotan vetäminen, se on koko kristillisen kirkon etsivää toimintaa ihmisten keskellä. Verkko ei repeytynyt. Joskus on sanottu Raamatun selittäjän toimesta, että se merkitsee sitä, että kirkko säilyttää yhteytensä. Tai sitten nuottavertauksesta te tiedätte, että kun vedetään nuottaa ikuisuuden rannalle, kukaan ei jää syrjään. Se nuotta ei repeydy.
Mutta miksi juuri 153 kalaa? Genesaretin järvi oli kuuluisa siitä, että se oli kalaisa. Mutta tuo 153 ei sinänsä ollut aivan suunnaton saalis ammattikalastajille. Genesaretissa oli erilaisia kalalajeja, esimerkiksi yli 20 lajia erilaisia karppeja. Mutta sekään ei liene tässä pääasia, vaan tuolle mainitulle luvulle 153 on varmaan jokin oma selityksensä. Niinpä jo antiikin ajan kirjat tiesivät kertoa, että tuohon aikaan maailmassa tunnettiin kaikkiin kaikkiaan 153 kalalajia. Siihen viittaa kirkkoisä Hieronymos ja muut, ja aivan nykyajan selittäjiin saakka, Bujärtsiä myöten. Kalalajit sinänsä eivät tässä nyt ole se tärkeä asia, vaan se, että kalat ovat ihmisiä. Ja Jumala haluaa, että ihmiset kootaan hänen luoksensa. Opetuslapset saavat tehtäväksi kalastaa ihmisiä taivasten valtakuntaan. Ja evankeliumi kuuluu kaikille. Ja Jumala haluaa kaikkien ihmisten pelastumista. Nyt opetuslapset tietävät, että se on Herra Jeesus. Ylösnousut Jeesus Kristus seisoo rannalla. Hän käski heittää verkot. Hän kysyi, lapset, onko teillä syötävää? Ateriayhteys on samanlainen kuin Emmauksessa. Silloinkin ylösnousut ilmestyi opetuslapsille ja he tuntivat hänet aterialla. Mikä sanoma tässä kertomuksessa olisi meille tänään? Eikö ensinnäkin se, että Jeesuksen ohjeita kannattaa kuunnella? Vaikka kalastajat varmaan ajattelevat, että tyhmä mies siellä huutelee rannalla, että heittäkää vielä, kun on heitetty jo kymmeniä kertoja ja koko yö. Kun ihminen itse tekee työtä turhaan, omilla voimallaan ja oman viisautensa varassa, on hyvä jäädä rukouksessa Kristuksen eteen ja pyytää, auta sinä Herra, elävä Herra Jeesus Kristus. Me näemme myös sen tästä kertomuksesta. Jeesus kantaa huolta oppilaiden ajallisista tarpeista, heidän syömisestään ja arkiammatistaan. Eikö tässä ole myös sanoma, että pyhällä ehtoollisella Jeesus ylösnousut Herramme hoitaa meitäkin? Psalmeissakin on monia kohtia, joissa puhutaan siitä, että Jumala ruokkii meitä. Paimen psalmissa sinä katat minulle pöydän. Psalmissa 22, köyhät syököt ja tulkoot kylläisiksi, Herraa etsivät, ylistäkööt häntä. Ja psalmissa 36, sinä ruokit heidät talosi runsain antimin. Koko kertomus merkitsee opetuslapsille heidän kutsumuksensa uudistamista. Rannalla on hiillos. Mitähän sä Pietari ajatteli, kun hän ensimmäisenä menee ja näkee hiilloksen? Minä veikkaan, että hän muisti toisen hiilloksen. Sen hiilloksen, jossa hän kielsi Herran kolme kertaa. Ja nyt tässä on toinen hiillos, jonka äärelle hän tulee. Tuskin Pietari oli päässyt kokonaan irti sen ensimmäisen hiilloksen aiheuttamasta syyllisyydestä. Ja nyt Pietari on toisen kerran hiilivalkealla. Miten käy? Jeesus hyväksyy hänet. Jeesus luottaa häneen. Ja Pietari liittyy häneen yhä lujemmin.
ylösnouseen ilmestymis osoittivat, että Jeesus ottaa takaisin töihin ja hän luottaa ja hän antaa ihmisille tehtäviä. Jokaiselle opetuslapselle Jeesus nasaretilainen oli kerran sanonut, seuraa minua. Nyt hän täällä Tiberian järven rannalla uudistaa kutsunsa kirkkoaan varten. Heittäkää verkot, kerätkää kaloja. Evankeliumin kertominen on ylösnouseen antama tehtävä maan ääriin saakka. Saarnatkaa evankeliumia. Pelastakaa ihmisiä taivasten valtakunnan verkkoon. Vetäkää ihmisiä minun luokseni. Minä olen teidän kanssanne. Minä annan teille voiman. Ja vielä lopuksi. Emmekö mekin ole odottavaa kansaa? Meidän odotuksemme on hyvin erilaista, mutta emmekö ole elämässämme odottavia? Kohdataksamme Herran anteeksi antajana, lohduttajana tänään ja kohdataksamme Herran myös kerran ikuisuuden rannalla. Elämässä on vielä paljon keskeneräisyyttä, on heikkoutta, mutta kerran nähdään kasvoista kasvoihin. Silloin kaikki on ehjää. Silloin ylistys ja riemu on loputon. Aamen. Rukoilemme.